We're going to start with the Global Share Pool bonus, and this is a bonus recently introduced. Me lähdetään käymään tällaista globaali otantabonusta lävitse. And the bonus is for national directors, executive directors, presidential and bronze presidential directors. Tämä bonus on National, Executive, Presidential ja Bronze Presidential johtajille. And this bonus is made up of 3% of global automatic order sales. Ja tähän bonukseen otetaan 3% globaalista automaattitilausten myynnistä. And those 3% are placed into a pot. Ja nämä 3% otetaan erikseen, näistä tehdään sellainen potti. And then 1% of that pot is allocated to qualified national directors. Ja 1% näistä jaetaan pätevöityneiden national directoreiden kesken. 1% is allocated to qualified executive directors. 1% sitten jaetaan pätevöityneiden executive-direktoreiden kesken. And then the final 1% is allocated to qualified presidential and bronze presidential directors. Ja viimeinen prosentti jaetaan pätevöityneiden presidential ja bronze presidential johtajien kesken. And for the national directors and the executive directors, excuse me. So for the national directors and the executive directors, they share. Eli national directorit ja executive directorit he jakaa. Basically, we take the number of national directors. Eli periaatteessa me otetaan national directoreiden määrä. And that's globally, so that includes all the countries Manatech operates in. Ja tämä on globaalisti, eli tämä sisältää kaikki Manatechilla avoin olevat markkina-alueet. And then we divide that into the 1% of global automatic order sales. Ja sitten tällä national directoreille määrällä niin jaetaan tämä 1% tästä globaalista automaattitilausten myynnistä. And that is shared by those national directors. Ja se jaetaan tosiaan näiden national directoreiden määrällä. And so for example, if there was €100 in the 1% of automatic order sales. Otetaan vaikka esimerkki, että tämä automaattitilauksesta 1% olisi €100. And there were 2 qualified national directors. Ja olisi vain 2 pätevöitynyttä national directoria. They would get €50 each. He saisivat kukin tätä bonusta €50. Hopefully there'll be a lot more in the pot than just €100. Mutta toivotaan, että tässä potissa tulee olemaan enemmän kuin €100. And that will happen every business period. Ja tämä jako tehdään joka bisnesjakso. So in order to qualify for these global share pools, you have to qualify as either a national director or an executive director every business period. Jotta sä pääset tähän bonukseen kiinni, niin sun täytyy olla siinä bisnesjaksossa niin national tai executive director tai ylempi. And for the remaining 1% that's allocated to presidential and bronze presidential directors. Ja sitten tämä viimeinen 1%, niin tämä on tarkoitettu presidential ja bronze presidential johtajille. This is dealt with slightly differently. Ja tässä tämä jako tehdään hiukan eri tavalla. Because a presidential director will get 1 share and a bronze presidential will get a share and a half. Presidential johtaja saa 1 osuuden tästä ja bronze presidential saa sitten 1,5-kertaisen osuuden tästä
potista. So this global share pool bonus will be paid to associates every time the criteria are met. Ja tämä bonus maksetaan liikekumppanille aina, kun nämä kriteerit täyttyy. And they will see this bonus being paid on their product commission statement. Ja tämä bonus näkyy, tämä maksetaan tässä tuotteiden komissiolaskelmayhteydessä. And as I say, this is a new bonus and helps to add to the earnings for nationals, executives and presidentials. Ja tämä on uusi bonus, joka maksetaan ja auttaa lisää tuloja siis national, executive ja presidentiaalitason johtajille. For silver and gold presidentials and platinum presidentials, they have their own share pool bonus. Hopea, kulta ja platina tason presidenttiajohtajille on omat tällaiset globaalit otantabonukset. And we will talk about that a little later. Ja me puhutaan näistä hiukan myöhemmin. So moving on, the next bonus that we're going to talk about is something called the Leadership Development Bonus. And this... Seuraavaksi käsitellään johtajuuden kehitysbonusta. And this is designed to reward leaders once again every business period. Ja tämä on suunniteltu palkitsemaan johtajia jokaisella bisnesjaksolla. And is an incentive for building and maintaining leaders in their group. Ja tämä on kannustin, joka kehittää rakentamaan johtajia ja ylläpitämään näitä johtajia. And in order to qualify, you must be at national director level or higher. Ja jotta sä pätevöidyt tähän, sun täytyy olla national director tasolla tai sitä ylempänä. There's no limit on the number of leadership development bonuses that you can earn in a business period. Tämän johtajuuskehitysbonuksen määrää ei ole, tai lukumäärää ei ole rajoitettu, kuinka monesta kohtaa sitä voi saada. It's all dependent on the number of leaders in your organization. Ja tämä on ihan yksin omaan, se lasketaan sun tiimin johtajien lukumäärän mukaan. It's another bonus that will be paid on the product check. Tämä on jälleen yksi bonus, mikä maksetaan näistä tuotteiden myynnistä. And it's paid each BP for the national directors and executive directors that you're the upline leader for. Ja se maksetaan jokaisesta sun tiimin national- ja executive-direktorista. And as with all the bonuses that we've spoken about over the last couple of weeks, in order to earn it, you must be a qualified associate. Ja jotta sä voit saada tätä tai muita bonuksia, niin sulla täytyy olla henkilökohtainen sulla täytyy olla henkilökohtaisesti pätevöitynyt, eli sulla täytyy olla voimassa yli 100 pisteen tilaus. And just to reassess what a qualified associate is, that's one that has placed an order of 100 points or more in a business period. Ja haluan vielä vahvistaa sen, mikä on pätevöitynyt liikekumppani. Se on liikekumppani, jolla on yli 100 pisteen tilaus tai automaattitilaus voimassa. So, if you are a national director, jos olet national director, or obviously above, you can earn a leadership development bonus each business period. Jos sä olet national directori tai ylempi, niin sä voit saada johtajuuden kehitysbonusta joka bisnesjakso. When you have a national director in your organization, kun sinulla on national director sinun organisaatiossa, for which you are the first qualified upline leader. Ja josta katsoen sinä olet ensimmäinen ylälinjan pätevöitynyt national director.
And that leadership level has to be national director or above. Ja tosiaan tämä johtajuustaso täytyy olla national director tai ylempi. And if you are an executive director Jos sinä olet executive-johtaja or above, tai yläpuolella, you can earn the leadership development bonus each business period when you have either an executive director or presidential director in your organization. Executive director-tasolla, niin sä voit ansaita tätä johtajuuden kehitysbonusta jokaisesta executive directorista tai presidential directorista, mitä on sun organisaatiossa. You just need to be the first qualified upline executive director above the person that's reached executive or presidential director level. Sun täytyy olla jotta voit pätevöityä tähän, niin ylälinjassa ensimmäinen pätevöitynyt executive director näistä sun organisaatiossa olevista johtajista ylöspäin. And this bonus is earned every business period where the criteria are met. Ja tämä bonus maksetaan kans jokaisessa bisnesjaksossa, kun tähän bonukseen pätevöitymiskriteerit täyttyy. So for example, if you had 4 legs in your organization, esimerkiksi jos sulla on 4 käsivartta organisaatiossa, and you had an executive director in 2 of those legs, jos sinulla on executive director 2 näistä käsivarsista, and you were their upline leader, ja sä olet heidän ylälinjanjohtaja, you would earn 2 leadership development bonuses in a business period. Niin silloin sä ansaitsisit 2 johtajuuden kehitysbonusta per bisnesjakso. Obviously, if you had 4, 1 in each leg, once again you'd earn 4 bonuses. Jos sinulla olisi taas 4, eli 1 jokaisessa käsivarressa, niin sä ansaitsisit 4 tällaista bonusta. So for Finland, if you are earning the national leadership development bonus, Suomessa, jos sä ansaitset national-tason johtajuuden kehitysbonusta, you would be earning €90 for every national director that meets that qualification criteria in your team. Sä ansaitsisit €90 per national director, jotka täyttävät tämän pätevöitymiskriteerit sun organisaatiossa. And then if you're an executive director, you would earn €315 for every executive or presidential director that you have beneath you. Jos sä olisit sitten executive director, niin sä ansaisit €315 per executive tai presidential johtaja sun organisaatiossa. The one thing to remember is that you must be their first upline leader. So there mustn't be another leader of the same level or higher between the person that is the national director and you. Ja tässä tosiaan täytyy muistaa, että sinä olet se ensimmäinen henkilö tämän johtajasta katsottuna ylälinjaan päin, niin silloin sä pätevöidyt tähän bonukseen tästä johtajasta. So moving on from those 2 bonuses, we also have the automatic order bonus. Ja mennään tästä eteenpäin, niin sitten tullaan uuteen bonukseen, joka on automaattisen tilauksen bonus. And in order to earn the automatic order bonus, you need to be an all-star. Jotta pätevöidyt tähän automaattitilausbonukseen, sun täytyy olla all-star. And you also need to be at regional director level or above. Ja sun täytyy olla regional director tasolla tai yläpuolella. And how it works is, if you are the enroller of somebody who is taking their products on automatic order, ja tämä maksetaan seuraavalla tavalla. Eli jos sä olet henkilön kirjaaja, joka
käyttää tuotteita automaattitilauksella. And you are an all-star and a regional director. Ja sä olet All-Star ja sekä Regional Director. You will receive 3% of the discounted automatic order price that those people are paying. Jolloin sä saat 3% automaattitilausbonuksen niistä tuotteista, mitä nämä henkilöt on ostanut. And that works for all the associates in your downline and any members that you may have. Ja tämä toimii sekä liikekumppaneista että sitten jäsenistä, mitä sulla voi olla organisaatiossa. And if, for example, the enroller is not an all-star leader, the Commission will actually roll up through the line of sponsorship until it finds the first qualified all-star leader. Mutta jos tämän henkilön kirjaaja ei ole All-Star-johtaja, niin tämä komissio, tämä palkkiobonus etsii ensimmäisen ylälinjan henkilön, joka pätevöityy tähän bonukseen, eli ensimmäisen pätevöityneen All-Star-johtajan. So what that means is the bonus will always pay that 3% out from an automatic order. Joten jokaisesta automaattitilauksesta tämä bonus maksetaan jollekin henkilölle, ensimmäiselle henkilölle, joka tähän pätevöityy ylälinjassa. And there is also something which is another new bonus that's been put in, and that's an automatic order generational bonus. Ja tämä on myös uusi bonus, mikä esiteltiin tuossa viime vuoden loppupuolella. Ja tämä on automaattisen tilauksen tasobonus. And this really is to help leaders to encourage people within their downline to go on automatic order. Ja tämä on bonus, joka rohkaisee ihmisiä suosittelemaan automaattitilausta koko heidän organisaatiossaan. And it pays as the same with the automatic order bonus, it pays 0.5% of the cost of the products that person is ordering on automatic order. Ja tämä bonus maksaa lisää 0,5% tuotteiden hinnasta ensimmäiselle All-Star-johtajalle, joka on tämän tuon edellisen automaattitilausbonukseen pätevöityvä henkilö. And whilst 0.5% might not sound very big, if you imagine it across all of the people in your organisation buying their products on automatic order, it does start to build up. 0,5% se ei välttämättä kuulosta kovin paljolta, mutta kun se 0,5% maksetaan lähestulkoon koko sun organisaatiossa tapahtuvasta kaupankäynnistä, niin siihen kerääntyy silloin iso summa rahaa. And as with the automatic order bonus, it will be paid on the product commission statement. Ja kuten tämäkin bonus, kuten edelliset bonukset, niin tämäkin bonus, niin tämä näkyy siinä tuotteiden myynnistä kertovassa komissiolaskelmassa. We also have a presidential development bonus. Ja meillä on myös presidenttiaalien kehitysbonus. And this one's designed to reward presidentials for developing downline presidentials in their organisation. Ja tämän tarkoitus on rohkaista presidenttiaaleja kehittämään presidenttiatasoisia johtajia heidän omaan organisaatioon. And it pays in both depth and width across your organisation. Ja tämä maksetaan sekä syvyydestä että leveydestä sun organisaatiosta. And it works on a share amount. Ja tämä kans toimii tällaisella osakemäärällä. With a maximum amount of the share being available. Eli se maksetaan aina tähän maksimitasoon saakka. And once again is earned each business period
when the requirements are met. Ja maksetaan jokainen bisnesjakso, kun nämä vaateet on saatu kasaan ja ylläpidetty niitä. So, how that sort of works is the shares that are available, and for Finland it would be 405 euros. Ja tämä osa, mitä on mahdollista tästä tienata, on 405 euroa. It will depend on the number of presidential development bonuses that need to be paid out. Ja tämä on riippuvainen siitä, kuinka paljon näitä presidential director kehitysbonuksia maksetaan. And then it will look at paying a maximum of 405 euros as a share. Ja tämän maksimi osa on 405 euroa. So just to explain that a little bit more detail, what happens is if you can see the PD here that has the one share here, they will receive one share for being a presidential director. Joten tässä tämä presidential, jonka mä merkkasin, niin hän pätevöityy saamaan yhden osan tästä bonuksesta. They will also receive one share for this second person being a presidential director. Ja he pätevöityy saamaan myös yhden osuuden tästä presidenttiajohtajasta tässä, jonka ympäröin. The same for this person here. I can't hear you. Sorry, the same for this person here. Ja sama tässä, myös tästä presidential-direktorista maksetaan täys yksi osa. So that will be the full share amount. Joten tämä on tämä täysosuus siitä. But because there are 3 other presidential directors in that leg, mutta koska tässä käsivarressa on 3 muutakin presidenttiajohtajaa, the share amounts get reduced. niin aina tämä osa siitä 405 euron bonuksesta, niin se aina pienenee, mitä alemmas tässä tasossa mennään. And because it pays on 4 generations of depth, ja koska se maksetaan 4 presidential-johtajatasosta alas, niin kuin 4 presidential-johtajatasoa saakka, the 5th presidential you don't receive a share for the 5th presidential. Joten sä et saa enää sitten tästä 5. presidentiaalista, sä et saa enää sitä osaa. So for presidential directors that are directly underneath you, you receive a whole share. Joten näistä 2 presidentiaalista, jotka on suoraan sun alla, sä saat täyden osan. But as they go down in depth, that share reduces. Mutta kun mennään alaspäin näissä tasoissa, niin se osa pienenee. And so you can have as many shares as as legs that you have, full shares. Eli sä voit saada yhtä monta täyttä osaa, kun sulla on käsivarsia. And then they reduce as you go down in depth. Ja ne pienenee sitä mukaan, mitä syvemmälle tässä mennään. Moving on, our next bonus is the silver and gold presidential director bonus. Ja seuraava bonus on hopea- ja kultajohtajataso. And as we had earlier, the share pools for the nationals, executives, presidentials and bronze presidentials. Äsken käytiin lävitse tämä globaali otantabonus, national executive, presidential ja
bronze-presidential-tasoille saakka. This works in a very similar way in that 1% of global automatic order volume is put into the pool each business period. Ja tämä toimii samalla tavalla, eli 1% näistä globaaleista automaattitilauksien liikevaihdosta, niin 1% laitetaan syrjään. However, it differs slightly because the pools, it's allocated into two pools. Ja tämä eroaa siinä hiukan, että tämä prosentti on jaettu kahteen eri osaan. So 75% of the pool is allocated to those achieving silver and gold presidential director level. 75% on tarkoitettu niille, jotka on päässeet silver- ja tähän hopea- ja kultatasoon. And a silver presidential will receive 1 share of the pool and a gold presidential will receive 2 shares of the pool. Ja hopeajohtaja saa yhden osan tästä jaettavasta osasta ja kultajohtaja saa 2. And as with the other global pool bonuses, the share amounts will differ each business period. Ja kuten nämä muutkin globaalit otantabonukset, niin näiden bonuksien summa se vaihtelee aina bisnesjaksottain. And that's because the amount of automatic orders varies each month. Ja se johtuu siitä, että näiden automaattitilausten koko määrä, niin se vaihtelee aina kuukausittain. And 25% of the pool is allocated for what's known as business development. Ja 25% vielä tästä bonuksesta niin on tarkoitettu bisneksen kehittämiseen. And that is for developing business outside of your qualifying presidential legs. Ja tämä on tarkoitettu liiketoiminnan kehittämiseen näistä pätevöityneistä presidential-käsivarsista ulospäin. So for example, if you are a silver presidential director, joten jos sä olet hopea presidential-johtaja, you will have 2 legs and there'll be a presidential director in each of those legs. Joten silloin sulla on 2 käsivartta, joissa molemmissa on 1 presidential-johtaja. And what the bonus looks at is the business that's happening in your organization outside of those 2 legs that qualified you as a silver presidential. Ja tämä bonus sitten lasketaan näistä muista käsivarsista, jotka eivät sisälly näihin kahteen, tai muiden käsivarsien liiketoiminnasta, jotka eivät sisälly näihin 2 presidentiaalijohtaja käsivarteen. And those would be the legs that you are developing to get gold and platinum status in your business. Ja nämä käsivarret on niitä käsivarsia, joita sä kehität, jotta sä pääset aikanaan kulta- ja platinum-tasolle. And once again, this bonus will be paid on your project commission statements. Ja kuten aikaisemmat bonukset, niin tämäkin maksetaan näiden tuotteiden myynnistä kertovalla komissio tällä lausumalla. And the platinum directors have their own pool, so they don't participate in this particular bonus. Ja platinum-tason johtajilla on heidän oma otantabonus, jonka takia he eivät ota osaa tähän bonukseen. The Platinum Presidential Global Bonus Ja sitten tämä Platinum globaali volyymibonus is paid to qualified Platinum Presidential Directors maksetaan pätevöityneille Platinum presidential-johtajille. and a Platinum Presidential is a presidential that has a presidential director in each of 4 legs. Ja Platinum-johtaja
on liikekumppani, jolla on kaikissa 4 käsivarressa vähintään yksi presidenttialtasoinen johtaja. And once again, it is based on shares, so the amount in the pool, the amount varies each business period. Ja tämäkin on jaettu tällaisiin eri osakkeisiin, ja tämänkin bonuksen määrä vaihtelee eri bisnesjaksoittain. And rather than being paid on automatic order sales, sen sijaan, että tämä maksettaisiin automaattitilauksista, this is paid on 1% of global finished sales. Niin tämä bonus maksetaan koko maailmassa tapahtuneista kaikesta Mannotekin liiketoiminnasta. 1% otetaan syrjään ja jaetaan platinumien kesken. So the bonus takes 1% of all the sales across every country that Manatech operates in. Ja tässä bonuksessa otetaan 1% jokaisen maan myynnistä, missä Mannotech toimii. And it's split into 2 pools. Ja se jaetaan tällaiseen 2 eri ryhmään. And the one pool rewards loyalty to Manatech. Ja sitten yksi osa tästä niin palkitsee tämän lojaalisuuden Mannotechille. And the other one is for costs associated with travel and business development within your organization. Ja toisella taas sitten maksetaan, tai se on tarkoitettu sun kulujen kattamiseen, mitä tulee bisneksen kehittämisestä ja matkustelusta. And once again, the amount of those shares will differ. Ja näiden osuudet, niin nämä vaihtelee aina bisnesjaksottain. And they are paid once again on the product check, and it's every business period the qualifications are met. Ja tämä tosiaan maksetaan joka kuukausi, kun nämä pätevöitymiset on kunnossa, ja nämä maksetaan myös siinä tuotteiden myynnistä tulevassa komissiossa. So that the Platinum Presidential bonus can add quite a substantial amount to a Platinum's earnings. Ja tämä Platinum Presidentiaalin globaali volyymibonus, niin tämä näyttelee merkittävää osaa platinajohtajan tuloista. And the amount earned depends on the number of qualified Platinum directors and the amount of finished sales. Ja tämän bonuksen määrää vaikuttaa, kuinka paljon pätevöityneitä platinumeja siinä bisnesjaksossa oli ja kuinka suuri sitten tämä globaali myynti siinä bisnesjaksona oli. So that just gives you an idea of what a Platinum Presidential is. So 4 legs with a presidential in each leg. Ja tässä on vielä havainnollistettu esimerkki siitä, mitä platinajohtaja tarkoittaa. Eli platinajohtaja tarkoittaa sitä, että sinulla on itse kussakin 4 käsivarressa yksi presidential-tasoinen liiketoiminta. And as your business grows, you may add more legs onto your business. Ja kun sun liiketoiminta kasvaa, niin sä voit tehdä myös lisää käsivarsia. And if you had 8 legs with a presidential in each of those 8 legs, ja jos sulla on 8 käsivartta, joissa sulla on itse kussakin yksi presidentiaalijohtaja, you'd be known as the double Platinum Presidential. Silloin sut tunnetaan tuplaplatinajohtajana. Retention and renewals is an important part of the whole All-Star Leadership Program. Can you explain me retention? Retention is a way of keeping people within your business. Okei, eli tämä, että että sä pidät ihmisiä mukana liiketoiminnassa ja sitten he uudistaa tämän oman tasonsa. So
every All-Star associate has to renew their leadership level every 12 months. Jokaisen All-Starin täytyy uudistaa heidän tämä tasonsa joka 12 kuukauden välein. And that is due exactly 12 months from the day that you enrolled. Ja se on täsmälleen 12 kuukautta siitä päivästä, jolloin sä kirjauduit mukaan liiketoimintaan. You will find that you'll receive a renewal letter. Sä saat tällaisen uudistuspyyntökirjeen From Manatech advising you that that renewal is due. ja siinä kirjeessä Manatech ilmoittaa, että on aika uusia tämä oma asema. And basically you need to renew your All-Star status to continue earning at the All-Star associate level. Ja sun täytyy uusia tämä All-Star-taso aina 12 kuukauden välein, jotta sä voit jatkaa siinä liiketoiminnassa. And if you don't renew, you could find your earnings drop down to what is known as the preferred associate level. Eli sitten jos tätä ei tee, niin sä huomaat melko radikaalinkin pudotuksen sun tuloissa, koska silloin sun tulot tai nämä bonuspätevöitymiset, niin ne putoat mukaisiksi. But if you should forget or suddenly realize that you should have purchased your renewal pack, you can do it at any time and then you'll go back up to the All-Star level. Ja jos sä huomaat, että sä oot unohtanut tehdä sen uusinnan, niin sä voit uusia sen milloin vaan ja sä palaudut All-Star-tasolle. And once you've purchased a leadership renewal pack, ja kun sä ostat tämän johtajuuden uusi päivityspaketin, uudistuspaketin, and that's not the same amount of money as purchasing an All-Star pack, ja tämä ei ole saman suuruinen kuin All-Star-aloitus on, you will automatically be renewed for 13 business periods. Ja sitten, kun sä teet tämän uusintaostoksen, niin sä oot pätevä siihen uudistukseen 13 bisnesjakson ajan. And the renewal pack is a custom pack, so you can choose which products you put in it. Ja tämä uudistuspaketti on kustomoitu paketti, eli sä itse valitset ne tuotteet, mitä siihen uudistuspakettiin käytetään. So that's really sort of the retention and renewal. It is a rule of the Manatech business. Ja tämä mukana pysyminen ja uudistus on tämän Manatechin liiketoiminnan sääntö. Se on siellä säännöissä esitelty. And you just have to remember that it's due 12 months from when you enrolled. Ja sun täytyy muistaa, että se uusitaan 12 kuukauden päästä siitä hetkestä, kun sä oot kirjautunut mukaan liiketoimintaan. And that actually brings us to the end of all the bonuses that are in the compensation plan, and the individual bonuses. Ja tässä me ollaan nyt käyty läpi nämä kaikki bonukset, mitä tässä järjestelmässä on. So next week we can do a recap of the bonuses. Joten ensi viikolla me tehdään tällainen yhteenveto näistä bonuksista. So if there are any that you would just like the explanation to go through again. Joten jos sä haluat selvyyttä joihinkin bonuksiin, että käydään jotakin asioita uudestaan lävitse, please let Yanni know so that he can let me know, and we will go through those bonuses. Ilmoittakaa siitä Janille, niin Jani ilmoittaa, tai mä ilmoitan Carolinelle, ja me käydään sitten ensi viikon webinaarissa nyt näitä kysymyksiä, mitä teillä on voinut herätä niin lävitse.
And also, if there are any other parts of the business that you would just like to have a recap or explanation of. Ja jos on jotain muita asioita liiketoiminnassa, mihin te haluatte selitystä tai tarkistusta, niin ilmoittakaa siitä Janille. Please let Yanni know and we can build it into next week's webinar. Ja tosiaan ilmoittakaa siitä mulle, niin me voidaan sitten käydä ne asiat läpi ensi viikon webinaarissa. So thank you once again to Yanni for translating this evening. Kiitos Janille, että hän tulkkasi tämän illan. And also we have recorded all of these webinars so far, so we can let you know how to get them if you want to refresh. Me ollaan nauhoitettu nämä kaikki webinaarit, joten jos haluatte käydä näitä asioita lävitte, niin olkaa yhteydessä, niin me lähetetään linkit, missä te voitte käydä päivittää tietoa näistä asioista. And we will record, this one's been recorded as well, so this one will be available too. Ja tämäkin webinaari on nauhoitettu, jolteenka tämäkin tulee hetken päästä niin mahdolliseksi kuunnella uudestaan.